Kaukokartoitusmenetelmänä droonit, eli miehittämättömät ilma-alukset, on yleisesti ottaen tarkempia ja joustavampia kuin satelliittikuvat. Niillä onkin monia eri käyttökohteita maa- ja metsätaloudessa. Kun tarkastellaan metsiä ja peltoja ilmasta käsin, pystytään seuraamaan viljan tai puuston kasvua tai paikantamaan nopeasti esimerkiksi myrskyjen tai kasvituholaisten aiheuttamia vahinkoja. Multispektri- ja hyperspektrikuvista voidaan laskea erilaisia kasvillisuusindeksejä, jotka kertoo kasvien terveydentilasta, siis vaikkapa lannoitustarpeesta. Droneihin kiinnitettävillä lämpökameroilla on tutkittu muun muassa kasvien lämpötilastressiä ja paikannettu lintujen pesiä. Vähän edistyneempiin menetelmiin kuuluu laserkeilaimet ja pistepilvimallinnukset, joiden avulla voidaan tuottaa 3D-kuva maisemasta. Näitä on käytetty apuna muun muassa metsänhoidon suunnittelussa. Mutta droonit voi tehdä muutakin kuin tarkkailla, kuten osallistua metsäpalojen sammuttamiseen tai kasvinsuojeluaineiden levittämiseen. Vähän erikoisempana esimerkkinä voisin mainita kasvien pölytykseen suunnitellut minidroonit.